No sit. Jaksa, ei sua aina painaa. Sä vaan mene ja mä mokkaan niinku painaa. 100% talehti, sulle enää lainaa suoraan. Mäkin Tampere Helsinki sotaa, sitä samaa dataa. Kun aina raidaa se joskus alkaa kuumottaan. Kun konduktööri kuuluttaa, onko liput valmiina? Siellä näkyy mun homeboy. Runtu. Runtu! Haluatko kertoa, miksi me ollaan Turussa? Mä olin KP, mutta täällä on niin kylmä. Homeboy. Homeboy. Maastohousu. Maihari. Muovikassi. Tapaamisen jälkeen oli poikien aika tutustua Turun kulttuurielämään. Tässä Aurakatu. Tuossa tuli tehtyä sellainen havainto, että ei enää maastohousut, ne ehkä on ihan se mun juttu, niin pistetään takaisin vaan ne farkut. Ja se on... Niin siis kippoa vai? Kahlua, mölssiä ja... Kippoa. Ja kaupunki on... Turku! Saavuimme kirkkoon. Tässä palvotaan Jahvea. Oho, aika hassua. On. Ja siinä ympy nauttii. Ja tästä tulee hieman maalauksia. Onnekaun. Kaasa. Rinne, mitäs tässä lukee? Se on synkkää. Ei olla teille kultaisia, kun täytyy katsoa sitä. Mutta minä en. Joo, todellakin Tonin kanssa ollaan oltu turistimoimassa ja nyt on vähän kehno sää, mutta eiköhän tällä hetkellä taas paranee ja matka pääsee jatkumaan. Hyvä meininkiä. Alkoi sataa ja sitten käytiin niin. Haettiin sadetakit ja kattokaa meidän naamoja. Oi tuimia. Joo, ei, mentiin ottaan kippoa. No moi, tultiin tänne Turkuun ja ei keksitty oikein tekemistä, niin mitäs me ympy tehdään nyt? Otetaan uudestaan. Pelataan peliä. Juu, käytiin sitten. Niin me oltiin siivillä Toni, muistin. Me oltiin siivillä. Meillä on testissä tää niinku Chernobyl-kastike. Ui, vähän tulista. Tosta ensimmäinen siipi ja... Namme. Hyvää. Eikö lähdekään Joo, siippareiden suisaidille? Ihan ok. Niin varmaan. Vitu hyvää!